Moi kaikille, täällä Salla. Ja nyt jatkuu siinä Sims Legacy haaste Plekkari 4 versiolla. Joo. Mä mietin, että niin varmaan tuu tätä paljon enää jatkamaan tätä sarjaa. Koska Plekkari versio vähän lakaa. En tiedä mistä ihmeestä syystä. Tässä alkaa heti lakaamaan, jos pelaa jotain tunnin ylittää, tai pelaa yli tunnin, niin alkaa heti niinku lakaamaan. Ja nyt on alannut pikkuhiljaa niinku lakailemaan jo vajat puolen tunnin pelaamisella. Tää PC-versiossa ei ole minkäänlaista ongelmaa, vaikka siinä on PC:llä mulla on kaikki mahdolliset lisäsisällöt, mitä Sims 4:ssä on tullut tähän mennessä. Joo, että mä ajattelin, että mä olisin sitten... En tiedä, tuunko mä tätä jatkamaan. Tässä on nyt ollut jonkun aikaa väliä, kun viimeksi tätä pelannut. Voisi ottaa noin vajaa kuukausi. On tätä viimeksi maaliskuun alkupuolella, maaliskuun alussa. Nyt viertään synttäreitä ainakin, ja... Koska... Onks tuo sitten niinkun... Jos tää nyt on kumman, on nyt hetken aikaa pelannut, niin täällä on Mikael, Anne, Penna. Jos tulee seuraava peri, suvun jatkaja, Sami, Leo, Rasmus ja Markus, joo. Markus täyttää vuosi. Mä voitaisiin ikäännyttää se tässä saman tien. Tässä. Mä oon tuota tuttipullo tuosta ja laitetaan se tänne. Tuohon noin ja... Ja Rasmus on täällä. Onko se tehnyt ne tehtävät? Rasmus, oletko tehneet läksyt? Tämä on tämä tabletti tuonne. Noin. Teppäs ne läksyt siitä. Joo, sitten voisi tulla auttamaan tuolla läksyissä. Ota läksy siinä. Joo. Niin, kun saat ne läksyt tehtyä, niin voisit sitten mennä tuonne Rasmus tuonne niinkuin vähän leikkimään tuonne telineellä. Moi. Tämä pitäisi olla se teline jossain. No Sami on alkanut tuoda hyvän arvosanan ja hän on joutunut muutaman kiusaajan silmätikuksi. Vastaako hän kiusaajille neasevasti vai onko hän kuin ei huomaisikaan?
Teet toisen uurin. Annetaan samalla mitalla takaisin. Tästä nyt sitten on. Joo, hyvä. Hyvä. Buffs. No, mistä on se kiipelytelinä? Ne piti olla täällä jossain. Olla kiipelytelinä. Missä? Ah, niinku minä no. Kata tuossa. No niin. Minähän on kiipeilytelinen. Mennäpäs tuonne sitten noin. Sinne. Ja. Sitten Anne tuota. Voisi tulla näitä vähän. Myy kaikki. Päätä. Mutta mitä muuta? Näköjään. No, joo. Tämä on kastele. Ja kastele. Onne. Kalle Koskela. Okei. Mä töihin. Selvä. Okei, siellä varmaan kuoli joku sukulainen. Ilmeisestikin varmaankin, koska puhelin soi. Niin, katsotaanpas nyt. Tää on niinkun Cassandra, Piila ja Sinikottila. No tää on Ben. No ei oo mitään. Janos Johanna. Ja sitten tota... Täältä. Mitä ei kun tää vaan pella. Se on menehtynyt. Brandon. No edelleenkin kaksi tenavaa. Irmeli ja Pirkko. Tästä Nikolai. Hän on kolme tenavaa edelleenkin. Veera, Juho ja Pyry. Okei. Kemina Nurmi. Täällä ei ole mitään niinku... Okei. Piilanurmi. Joo. Joo. Okei. Ei ainakaan kukaan ole kuollut.
Okei. Markus meni päivähoitoon, joo, Ben. Motoriikassa tuli Rasmuksella näköjään. Tässä sä oot surullinen. Minkä takia? Menetys perheessä. Ja se nyt kyllä on. Kuka se nyt on sitten menettynyt? En tiedä. Ei harva niitä aavistustakaan. Ole luuttua tuo. No niin, se on nyt tehnyt siinä jo. Luuttua nuo ja sitten mennä tänne vessaan. Ja. No niin. Okei, Ben tuli. Tein jotain. Ole rehellinen. Joo. Se on Leo mennä nukkumaan. Nukkumaan. Tässä nukkumaan. Ja Sami. Haluan hoitoa. Ikäänny tätä tuo. Rasmus, ei ku tää Markus. Tää on vähän likaasta, okei. Tätä. Jeman. Tätä vaippoja pitki. Poikin. Okei. No niin. Kenen tää on se? Ai jaa, sitten arvotaan piirre. Eli se tuli rauhallinen. Nice. Hyvä, hyvä. Hyvä. Tarkista vauvan tilanne. Niin. Tarkista pikkuveljes tilanne. Jep. Joo. No niin. Okei, sulla on silmälasit selvä. Ja sitten oikeastaan muokataan Sivsiä. Tai si tuota Markusta. Eikä silmälasit, niin katsotaan. Katsotaan ja sitten lopetellaan piin. Tuo on tämmönen lyhykäinen. Nyt video. Ehkä voi olla, saattaa olla, että tää on viimeinen päätösjakso tälle. Tai sitten en mä tiedä vielä niinku, että miten mä teen sitten, että aloitun mä sitten jatkostakin jälleen PC:llä vaan, koska tämä pleikkarin versio vähän pukittaa ja lakittaa ja joo.
Juu. No niin, katsotaanpas nyt. No sulla on, onks sulla jatkuvasti nuo? Katsotaanpas nyt. Katsotaan, katsotaanpa. Joo, sulla tuosi on. Eikä katsotaan sitten tonne. Niin. Arkiasus ei oo. Silmäase jo. Joo. Eikä. Koska hänellä on muutenkin noin silmälasit, niin laitetaan ne. Muihinkin asuihin sitten. Muihin paitsi... Paitsi niinku noin... Nääh. Noin. Tää yöasuun ei, juhlasuun. Silmälasit. Näitä ei oikeastaan tarvi, koska... Mulle ettei se kuvaa peruspeli vaan. No tää oli isäosia. Ollenkaan. Enkä tuu hommaamaankaan plekkarille lisäosia ollenkaan. Tai yhteen. Tää on juhlaasu. Kyllä juhlaasu on laittanut nuo housut täältä. On tommoset. Noin. Ja. Hyvä asu. Joo. No niin. Joo. Okei. Ei. Tämä video on tässä tällä kertaa ja... en tiedä tuleeko enää tätä Legacy-astetta Pleikkaril-versiossa. Että tulen ehkä tekemään PC:llä aloittamaan uuden haasteen. En tiedä, etteikö mä uusiksi tästä Legacy-haasteen. Niilläkin perusteilla perinteisillä niillä oikeilla säännöillä. Vai teinkö mä sitten täydellisen Simsin haasteen? Koska ainakin täydellisen Simsin haasteeseen mä tarviin pienen kehittyneeseen jonkinlaisen alkutarinan. Et tarina on oikeastaan, että miten on siihen on tilanteeseen päädytty. Pieni on päätynyt. Mutta joo, ei. Tää on tässä tällä kertaa ja kommentoikaa, peukuttakaa mitä piditte tästä ja se on seuraava kertaa. Se on Salla ja moi moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi.